Oikein mukavaa maanantaita ja viikon alkua sinne aina niin ihanaan YouTuben ihmeelliseen maailmaan. Suurimmaksi osaksi ainakin ihkudaan maailmaan. Kyllä. Siellä pikkusen, tai ei ihan niin pikkusenkaan, vaan vähän enemmänkin. Vettä sataa pihalla. Mutta eipä anneta sen häiritä. Tässäpä on vähän tämmöinen kookkaamman puoleinen huikopala. Siellä on alimmaisena kananmunaa paistoin. Sitten pari tsipaletta pekoni parmesaani kapanossia. Valkoisia papuja tomaattikastikkeessa ja tuore kurkkua. Ja vettä sitten ruokajuomaksi. Tässä on kuulkaas ihmiset herkkujen herkkua. Kotitekoista perkulla. Ei se auki. Kotitekoista chilikastiketta. Tosin ei minun tekemääni kylläkään, mutta eräs henkilö osaa tehdä aivan tanan hyvää chilisoussia. Tämä on todellakin hyvää. Siitäpä pikkusen. Kabanossien päälle. Noin. Siis tämä on niin kuin, voi että kun te pystyisitte tämän saman tuoksun aistimaan kuin minäkin. Ai, ai, ai. Delicious. Joo. Mitenkäs se toimii? Pekoni parmesaani kapanossin kanssa. Kyllä. Viisi kautta viisi. Erittäin hyvää. Toimii joka kerta. Kyllä sitä tosissaan, kun tämän setin heittää hetulaan, niin vähän matkaa taas pärjäilee. Kanada, voisin sanoa, että teurasti Venäjän 6-1. Ei kyllä ollut epäilystäkään, että mikä joukkue oli kaikkein paras. Kyllä sataa vettä tosissaan. Saan. Joo, minäpä tässä jatkan syöpöttelyä ja näin päin poikkeen. Ei kun vaan maanantain jatkoja sinne ihan jokaiselle näihin kuviin ja tunnelmiin.